Havaintometsä Joensuussa. Kohteella on tehty taimikonhoito marraskuussa 2016 noin 2,6 hehtaarin alueelle. Taimikko on istutettu syyskuussa 2005 ja varhaisperkaus on taimikolle tehty elokuussa 2009. Taimikonhoidolla, joka tehdään puulajista riippuen taimikon ollessa yleensä 3-5 metrin pituista, säädellään kasvatettavan puuston tiheyttä ja puulajisuhteita metsänomistajan tavoitteen mukaisesti. Taimikonhoidossa poistetaan kilpailevan lehtipuuston lisäksi myös heikoimpia ja huonolaatuisimpia kasvatettavan puulajin yksilöitä. Taimikonhoidolla taataan kasvun keskittyminen niihin runkoihin, joilla on parhaat kehitys- ja tuotosmahdollisuudet tulevaisuudessa. Ajallaan toteutettu taimikonhoito takaa sen, ettei kantorahatulojen saanti viivästy ja ettei puuston kiertoaika pitene.